semmoinen paketti tuli Onesportilta, testi, eli aika kompakti paketti, nettopaino näkyy olevan 29,7 kiloa. Eli siellä pitäisi olla semmoinen taitettava sähköpyörä. En ole ikinä ennen nähnyt semmoista taitettavaa sähköpyörää livenä. Olen kyllä nähnyt kuvia ja videoita ja tiedän, että semmoisia taitettavia pyöriä on, mutta ensimmäistä kertaa niän sen nyt fyysisesti itse. Ja tämä videohan on tehty yhteistyössä nimenomaan tämän Onesportin kanssa, ja linkit ja muut löytyy tuolta videon kuvauksesta, jos ketä tämmöinen kiinnostaa. Eli tässä vaikuttaisi, että molemmat pyörät olisi paikallaan. Ainut vaikuttaisi, että ohjaustanko ja satula, että ne olisi vain niinku irralliset. Mut purettahan nuo pehmustet tuosta pois. On muuten jotenkin hieno väri, punavalko musta. Eli nyt kun se on purettu noista pehmustesta, niin huomataan, että satula on irti, polokimet pitää asento, ohjaustanko tökätä kiinni. Sitten tässä tuli jo tämmönen pumppu. Tuli käsipumppu mukana. Tuossa on varmaan jotkut. Onko siinä nyt sitten polokimet vai mitkä tässä nyt sitten on? Katsotaan. Eikö täällä on laturi? Joo, no laturihan se pitää tietysti olla ilman muuta. Tottahan mikä se tässä on tällä. Joo, tää on tämmönen näköjään puhelimelle tämmönen pidike kautta suoja. Jonkunlainen. Joo. Kyllä, elikkä, tuonne sopi laittoi puhelimen satteen suojaan tuonne väliin. Mahtuu sinne varmaan ehkä jotain muutakin tänne. Tämmönen lokerikko ja sitten on kiinnitys tuossa. Joo, no tää ei vaikuta hassumilta tämä. No, ok lisää, mitäs tiedät? Siellä on varmaan ne polokimet. Joo. Täällä on heijastimmi. Sitten on nämä polokimet. Käsikaasu. Niin, käsikaasu tää varmaan. Eli tätä jos ei asenna, niin silloin tää on tieliikenne laillinen niin kuin ilman vakuutusta, ilman tätä käsikaasu. Eli tämän tehohan on 250 wattia ja sitten tuo huippunoppeus on se 25 km tunnissa, niin se ei voi sitten sitä vakuuttaa. Ja sitten tämmönen kuusiokolosetti. Eli sieltähän paljastui semmonen aika hauskan näköinen jopo-tyyppinen ratkaisu. Et mitään muuta, tää tuli niinku täysin koottuna, renkkaat oli tosiaan paikalla ja muuta, mutta tuon ohjaustangon vaan nostin tuohon paikalle ja taitoin pyörän rungon kokkoon. Eli polokimet siihen pitää asentoa ja sitten tuo takalokasuoja nuo kiinnikkeet. Tässä on muuten takalokasuoja, niin on ihan metalli. Näkyy muuten olevan valo. Näköjään ihan integroitu valo, joka ottaa virtansa tuosta isolta akulta. Ihan niinku, onko tossa nyt 20 tuuman nuo pyörät?
aika tälleen äkistäni hauskan näköinen vehe. Lokasuoja on hienosti molemmilta puolilta nytten kiinni. Ja näissä polkimissa näkyy olevan merkit, eli R, eli raitti, ja sitten R, eli raitti. Kiristetään se siihen. Sitten ennen satua paikalle. Siinäpä se. Kiristä pikkusen tuota. Sopi tuota tiukammalle noin. Tää akuirrotus on tässä tälle, että tuosta painetta. Tuossa on tommonen vipu. Nyt jänttyy tää satula näin. Tuosta vaan auki avaimesta noin ja akku matkaa ja menoksia päinvastaisessa järjestyksessä sitten akku takaisin kiinni. Noin. Yllättävän helposti se vaan tuommoisen tynkänissä niin takakonttiin meni tämä pyörä, että kun taitto, niin eihän tuo ollut muuta kuin nosto vaan sinne. Mulla oli pieni semmonen epäilys ja pelko, että se ei tuonne ollenkaan mahtus välttämättä, kun tää on nimittäin oikeesti, tää on aivan helvetin pieni tää Leafin takakontti. Mutta sinne se vain pujahti. Onko se myös sieltä miten helposti pois? Ihan helposti. Ei mitään probleemaa. Tää painaa tosiaan jonkun semmosen, oliko tää nyt 30 kiloa, että ei mikään ihan hirveen painava. Tästäpä tän pitäisi tuota, hetkinen joo. Se ei käänny, jos on tuo. Kampi vieressä asennossa, niin tää tuo kampi kiänte tuosta oikeassa asento, niin sit se kiänttyy tämä runkokki tästä. Noin. Ja noin. Lukot kiinni. Noin. Elikkä tässähän on tää mekanismi tämmönen, että tuolla on tuo tappi, joka mennö tuonne ja sillä niin kuin vapautetaan sitten tuo. Ja tuo kiristetään sitten vaan tuohon paikolle nuinikkaasti. Ja sama juttu on sitten tässä keskinivelessä. Tai no tässä tää nyt on vähän erilainen tää mekanismi, mutta tuota nuinikkaasti. Eli hyvin nopea, simppeli vehe laitto ajokuntoon. Eli tässähän tosiaan on tuota 17 amperitunnin tuo akku, niin kuin taisin jo sanoakin. Ja tuo ranke on siinä suunnilleen tuon tehtaan ilmoittaman mukaan 60-120 kilometriä, riippuen siitä, että ajetteko puhtaalla sähköllä ja miten paljon polkimella avustetta muuta. Ja moottori on tosiaan 250 wattia, ja kun tässä ei nyt sitä käsikaasua mulla ole asennettuna, senhän tosiaan voipi asento, jos haluaa, mutta kun sitä nyt ei ole asennettuna, niin tämähän ei ole tieliikennevakuutus velvollinen vehe, koska 250 wattia moottoriteho, 25 kilometriä rajoitettu, ja käsikaasu ei ole, koska menee, jos menisi yli 25 kilon, tai siis kun tässä menee yli 25 kilon tuo paino, niin se, että sitä vakuutusvelvollisuutta ei synny, niin sitä käsikaasu ei sua olla. Mutta jos jäisi alta 25 kilon se paino tällä
laitteella, niin silloin se käsikaasukin saisi olla. Nämä on näitä hienoja suomalaisia lakikoukeroita. Eikä tämä tuntuisi niin kuin mitenkään notkuvan eikä hytkyvän tämä liitoskohta tässä. Sitten tietysti kun tämä aukas on, niin tämä tälle hytky, mutta tuon kiinni, niin ei se ole ihan täysin tukeva siellä. Valot tosiaan eessä. Ja tää on itse asiassa nyt ensimmäinen sähköpyörä, jossa on tuo integroitu tuo takavalo sillä tavalla, että se ottaa tuosta akusta sen virran. Shimano vaihteet on, eli 7-vaihteinen vehe on tämä. Levyjarrut on eessä ja takana on sama juttu. Ja nämä ei ole hydrauliset, vaan nämä on ihan vaijerivälitteiset jarrut. Ja tässä ei ainakaan pääse moittimaan sitä, että ei olisi niinku säätömahdollisuutta tässä ohjaustangossa. Sitä kyllä riittää ihan mielin mielin. Kolmosella on avustustasot. Tässähän ei ole sitä poljianturi, tai niin kuin tässä ei ole sitä vääntöanturi. Joo, eli tässä on semmonen lyhyt viive ennen kuin tää lähtee vetämään. Mutta sit kun lähtee vetämään, niin vettää ihan kivasti, ei mitään ongelmaa sinne 25, niin kuin kuuluukin. Tää on vähän semmonen ajettavuudelta, on pikkusen semmonen potkulautamainen. Tietysti kun tää on tää ohjaustanko tässä suhteellisen niin kuin kaponen. Ja sit on aika korkea tää niin kuin tämä väli tässä. Eli niin kuin tämä väli tästä tähän, niin se on semmonen pikkusen niin kuin hutjaka-oloinen. Ei pahasti, silleen, no joo, jos jossain maastossa ajellut ja tälleen huonommilla teillä, niin kuin vähän tämäkin on, niin ei tää ole todellakaan niin kuin tämmöisiin tarkoitettu, vaan nimenomaan varmasti on niin kuin kaupunkipyörä. Ja se pitää sanoa näistä ulkomailta tilatuista pyöristä, ja ylipäätään varmaan ulkomailta, jos tilo on vaan tavaro, niin kannattaa ottaa huomioon se, että niin kuin näissäkin sähköpyörissä on mulla jonkun verran ollut sitä takkuu-juttua tullut. Eli on ollut joku osa viallinen ja on sen joutunut sitten itse vaihtamaan. Eli se on melkein niin kuin sitä, että jos tilo on vaan jostain ulkomailta jotakin tavaraa, vaikkapa tämmöisen sähköpyörän, niin silloin on myös oltava valmis oikeastaan itse vian tullessa vaihtamaan siihen se uusi osa. Tosin takkuut on muuten toiminut ihan älyttömän hyvin. Ei ole ollut mitään ongelmaa siinä, etteikö niin kuin uusia osia olisi viallisten tilalle lähetetty. Mutta se on siinä tosiaan, että jos ruuvimeisseli ei yhtä pysy käissä, eikä ole minkäänlaista hallua niin kuin korjata tai huolto itse, niin silloin ehkä ulkomailta ei ole oikein paikka just sulle tilata polkupyöreä. Eli silloin melkein kannattaa kääntyä minun mielestä kotimaisten liikkeiden puoleen, mistä suot sitten niin kuin takkuuhuollon, kun viet sen sinne. En tosin tiedä, miten ne takkuut sitten käytännössä toimii. Mutta sulle, jolla pysyy niin kuin ruuvimeisseli mahdollisesti tarvittaessa käsissä, niin oikein hyviä vaihtoehtoja on paljon halvempia nämä kuin mitä Suomen kivijalkakaupoista. Enkä nyt tarkoita sitä, että näissä olisi aina jotakin laitettavaa tai jotakin remonttia. Mutta se on täysin mahdollista, että sitä tulloo. Ja tietysti se etu siinä on vielä kanssa, että jos sen etun haluaa ajatella, että jos ei halua lähteä niin kuin takkuuhuoltoon esimerkiksi kiikuttamaan polkupyörää minnekään, siinäkin nimittäin männöä aikoo, siinä on vaivaa. Et mie koen itse sen henkilökohtaisesti paljon helpommaksi, että se osa tulloo postissa kotiin ja me voin sen itse vaihto silloin, kun minun itteni huvittaa siihen verrattuna, että lähtisin sitä polkupyöreä raijomaan jonnekin takkuuhuoltoon.
Mutta ne on tietysti makukysymyksiä kaikkia, kuka mitäkin arvostaa, kuka mistäkin tykkävä ja niin poispäin. Eiköhän nämä ole niin kuin mitenkään niin monimutkaisia oikeastaan miltään osin, että kun näihin olisi vaikea joku osavaihto. No mullahan on ollut ongelmana se etuhaarukka oli siinä yhdessä pyörässä. Ja onko mulla nyt itse asiassa muuta ollutkaan? No, eipä oikeastaan. No jarrut oli siinä samaisessa pyörässä, mutta ne kissoattiin sitten ihan sieltämällä ohjeiden mukaan sieltämällä niin tuota kunto. Joo, en mä tiedä mitä mä nyt siitä sanoisin. En mä osaa sitä kehu, enkä mä osaa sitä moitti silleen. Että se nyt on semmonen potkulautamainen vähän ajettavuudelta, mutta voiko se niinku sen kummasempi ollakaan, kun se on kuitenkin taitettava pyörä, se on tehty tiettyyn käyttötarkoitukseen, niin siinä on väkisinkin silloin varmaan niitä tiettyjä ominaisuuksia. Mutta varmaankin tämmöiseksi kompaktiksi, pienen tilaan meneväksi kaupunkipyöräksi, niin ihan ehkä ok, en tiedä. En mä siitä niinku löyvän mitään sen kummempaa moitittavaa enkä kiitettävää. Ihan hauska vehe sinänsä ja ihan kivan näköinen. Tätähän sopii vissiin vielä useimmilla eri väreillä. Ainakin 2-3 eri värillä tätä pyörää. Pannaan pyörän nippuun. Tuosta noin. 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 Tuosta auki. Vaatii pientä totuuttelua tämänkin tuota kääntäminen, että oppii nuo oikeat työtavat, mutta eiköhän se siitä lähe. Noin.